No niin, Uno. Otappa tuosta voileipä. Kiitos, ei. Tä? Niin, että kiitos, ei. Uno ei nyt varmaan kuulu. Sörsten sanoi, että otappa siitä Uno voileipä. Aivan, ja minä muistaakseni totesin, että kiitosta, mutta ei nyt. Mut tähän nyt on niin mahtava leipä, että ei ole ennen nähty. Kyllä, pitelee paikkansa. Sehän ylittää siis hurimmatkin kuvitelmat. No niin, tunke naamaas. Kiitos, ei. Kyllä se hereillä on sillä silmät auki. No mut ei se ihan tajuissaan kyllä ole. Näpsäätäs pari kertaa. Herää. Kyllä sillä pupilit pelaa oikein sen suuntaan ne tsiikaa. Leivän mukana ne kääntyilee. No tota leipä nyt seuraisi sokeenkin silmät. No eikö sitä nyt tosiaan kiinnosta tää? Kiinnostaa. Ja varmaan vielä vanhempana ihmisenäkin oikein muistelen, että nuorempana sain nähdä tuommoisen. No tunke sitten naamaas. Jahas. Kun asia on sillä lailla, että meikäläinen syö hiukan niin kuin hienommissa paikoissa, eikä suinkaan ongiskele kielellä kurkunviipaleita voipaperin välistä, jossa autokorja on takapihalla. Jahas. Ja missähän se herra on aikonut nauttia päivittäisen satopriaanit? Appiukon luona. Tämä vuoristoneuvos Tuura, niin kuin hyvin tiedätte, hän on kutsunut minut tänään kotiinsa lounaalle. Ai, etteikö Tuura on sut kutsunut kotiinsa lounaalle vai? Juu. On kuulemma oikein semmonen juhlaateria. Voiko vähän niinku herroja naurattaa? Kyllä. Katsopas, vaikka me aika paljon uskotaankin sun juttuja, niin kyllä nyt meni liian pitkälle. Ai, meni vai? Meni. Siis semmoista päivää ei tule, että sun appiukko kutsuu sut lounalle. Niin että älä nyt syötä meille ihan mitä sattuu.